moi taas kaikille. Sori, kun mä sanoin, että niin kun tulee ainakin. Joka toinen päivä ei nyt tullut, että niin kun, ja muuten älkää välttäkö mä kuvaan salamalla, koska täällä mun huoneessa on aika pimeätä ja tuossa näkyy varmaan ja ainakin tän petsin takana. Mutta mä en tiedä, näkyykö se tässä kamerassa, mutta ainakin mulle näkyy, että joo, siis siis mä päätin nyt, että ainakin kerran viikossa tulee ja muuten mä pelasin villasukkahinnasta. Niin tippu maalia. Mutta sehän ei minua haittaa. Muuten mulla jäi yksi muovailla vähän purkki. Okei, mä menen pistää sen kiinni. Että joo. Kertokaa, olisiko tää tuoli hyvä. Ja muistakaa, kommentoikaa alas, että mikä olisi hyvä nimi, ehdotus. Mun mielestä vesiputous olisi aika kiva, joku LPS-vesiputous, niin se olisi aika kiva. Niin, joo. Ja muuten mun mummi on tehnyt tän tuolin. Tää on vaan niin hieno, mä en kestä. Se on päällysssä nyt tän teipillä. Mut siis joo. Ja muuten mä kerron, mistä mä saan nyt tän tarran, tai siis tän hatun. Tästä. Ja tää ostettiin joku 2 vuotta sitten mulle. Ja mä en ole vieläkään käyttänyt näitä tarroja. Niin kuin melkein yhtään mä näytän. Joo, tässä on vähän. Esim. Täällä. Niinku, täältä mä oon käyttänyt kaksi tarraa. Sitten täältä mä oon käyttänyt 0 tarraa. Tästä mä oon käyttänyt 2 tarraa. Ja tästä kohti mä otin ton pipon. Ja sitten tässä on vieressä toinen pipa. Sitten mä oon käyttänyt tosta ja tosta. Ja tosta ja tosta ja ei mistään muualta. Sitten tää jatkuu enää. Niin kuin mä en tajua itseäni. Mut mähän voisin ottaa jollekin petsille tonkin hatun. Ja nää on aika hienot. Ja tää. Joo, no ja sepet. Ai noi, mitkä noi? Mitä? Mut siis joo. Tänään tuli joulukalenterista niin hieno juttu, mä näytän sen. Tollanen, ja tää oli sellainen iso pussi. Mä en kestä. Tässä on sen. Ja mä oon syönyt ja nää kaikki, että siinä oli paljon enemmän järkevältä kuin tästä. Tää on kaksos. Tällainen kurun tällainen kuva. Eli olen horoskoopilta 2. Ja tää on niin hieno. Mun mummi on antanut tän siis. Kommentoikaa alas, onks tää kissa hieno. Tein sen Iso-omenan kirjastossa. Kommentoikaa myös alas, että onks tää hieno. Tää mun maalama juttu. Ja sit tässä on toinenkin. Mut se menee ulospäin, joten mä voin näyttää sitä. Kommentoikaa myös alas, onks nää villasukot hienot, jos niissä olis tätä. Tai sit näitä. Noi villasukot on ihan sairaan hienot. Kiitos äiti. Jos katsot tää videota. Ja sä et oo tilannut muuta. Mut siis joo. Moikka!